We will harvest the cucumber right now. It's very big now. Very beautiful, fresh, organic, no chemicals. This is very organic. Even the soil is organic. Yes. Yes, it's organic. Yes. Very much. No chemicals. No chemicals. How about here? Oh, this one is very big. Look, my dear. This is oversized. Where? That one. Where is this? Where is Yeah, there. It's oversized now. No, yes. It's oversized. Let's take that too. Oh, oversized. Tämä kurkku on onnistunut piilottelemaan tällä. Tämä on kasvanut tuon kurpitsan kokonaan. En tiedä minkälainen tämä mahtaa olemaan. It's very big. Valtava kurkku. We did not notice it. Maybe. Oh, there's many bee pollinating the flowers. Siellä oli kurkku, pääsi vähän ylikokoiseksi kasvamaan tässä. Pari kurkkua oli piilotellut tuolla lehtien välissä, että se on näitä muutamia ihan älyttömän kokoisia. Maistetaanhan niitäkin, että miltä ne maistuu, onko ne vielä järkevän makuisia vai? Vai miten? Siinä se selviää. Paljon on kurkkuja kasvamassa siellä.